Eli tänään meillä on videoaiheena Ecopal TopSafe Proon asennus jyrkälle katolle 1:2. Tämä Ecopal TopSafe Pro on Espoossa valmistettu eli suomalainen tuote. Ja aina kannattaa näissä rakentamishankkeissa pyrkiä siihen, että ottaa suomalaisia tuotteita, sillä pidetään Suomi elinvoimaisena ja työpaikat myös täällä. Tervetuloa matkaa rakentaa 3 viikossa mökki Lappiin. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Honkarakenteen, Finnfoamin, Ramirentin, Senkon, Piristiilin, SFS:n, Bossin, Tiivistalon, Ecopalin ja Skaalan kanssa. Kiitos yhteistyökumppaneille. Ensimmäinen on tietenkin tuommoinen huopajumppa ohjelmanumero, jonka voi ottaa vaikka kotona sitten lämmittelynä. Että tuommoinen 1 rulla painaa semmoinen vähän reilu 30 kiloa. Ennen kuin päästään kuitenkin tätä Ecopal TopSafe Prota asentaa, niin pohjat pitää olla kunnossa. Eli ekana pohjan pitää olla putsi, kliini, ettei sieltä irtoa pölyä tai muuta vastaavaa. Toi lehtipuhali on siinä ihan huippu. Nämä Ecopalin huovat toimitetaan työmaalle aina pystypaketoituna, että niistä tulee hyvät suojat päällä. Ovatkaan silleen, että ne pääsee aina laittaa takaisin. Sen lisäksi me ollaan vedetty vielä toinen pressu tänne päälle ihan varmuuden vuoksi, koska nämä pitää aina pitää kuivassa ja viileessä. Eli yritetään vähän suojata siltä auringonvalolta ennen asennusta. Nämä toimitetaan työmaalle pystyssä, nämä säilytetään työmaalle pystyssä. Nämä kuljetetaan sinne asennuspaikalle ja laitetaan pystyyn odottamaan. Ja vasta asennushetkenä ne sitten lähdetään avaamaan rullat. Ja tässä tuotteessa on erityisen tärkeää se, että levitetään tuonne katolle se valmiiksi asennussuuntaisesti. Annetaan se niin sanotusti palautua siihen alkuperäiseen tilaan. Kun se on aika tiukkaa paketoitu, niin ne päädyt on vähän nousee sieltä. Ja jos se on vaikka sitten ollut hetkellisesti eri asennoissa tässä kuljetuksessa, vaikka kantamisessa, niin se palautuu siihen normaaliin tilansa. Ja kaikkein parhaiten se toimii auringonvalo siihen. Ja normaalistihan näitä asennetaan paljon vaakaa ja niin kuin rulla-asennustekniikalla. Mekin kokeiltiin sitä rulla-asennustekniikkaa tuossa alussa. Todettiin, että näin jyrkällä katolla ei ole mitään mahdollisuutta. Katsoa tuijottaa mun persistä välillä, kun ei ole ikinä sitä aikaisemmin katsellut. Me tehtiin sitten niin sanotusti huovan pituussuuntaisesti. Tehtiin sitten rullatoiminta, että käännettiin samanaikaisesti molemmista päistä. Vaan nostetaan ylös, otetaan sitten toi viima tai toi suoja sieltä pois ja sen jälkeen käännetään samanaikaisesti sitten ympäri taas. Sitten taas toisella puolella samaten. Mut joo, mitä puheita, mennään takaisin jumpalle. Tää kuitenkin aloitettiin aamulla 6, niin onhan tätä hyvä jatkaa 6 iltapäivällä vielä. Vesisade 5. Tätä jumppaa jouduttiin tehdä aika usein. Mutta toisaalta se oli kivaa vaihtelua siihen tähän työasentoihin, kun tää on kuitenkin sen saman toistamista. Eli kannetaan niitä telineille, telineille nostetaan katolle. Ja me huomattiin, että meillä paras tekniikka oli siinä, että mä valmiiksi otin pahvit pois siitä rullan päältä, käänsin se oikealla tavalla ja sai sopivaa kohtaa telineet. Et mä sain aina nostettua suorille käsille kaverille sitten rulla ja kaveri tuli tänne katolle ja sitten avasi tässä toiselle puolelle hiuka ja sitten antoi toiselle puolelle niin kuin liukuu itsessään se huovan. Ja sitten ei tarvitse olla koulukympioppilas, että näitä saa asentaa, kun se täältä kanssa löytyy kanssa TopSafe Pro tiivissaumakate. Täältä löytyy sitten asennusohjeet. On pulpettia, on harjakattoa, se löytyy asennuksesta ja erilaisia piipun kermien kaistojen tekemisestä. On ylösnostot, on sivuraustas, on päätyjä, sitten että miten pääsee tekemään, että ei tarvitse muistaa sitä ihan loppuun asti, että täältä voi sitten jokaisen välissä aina luntata. Siinä on meillä, kun asennetaan pystyyn. Ja näkyy se, että miten tulee liimat sieltä ja miten leikkaukset ja limitykset ja miten välein se ammutaan sitten. 2 kerros huopakatehan tää on, että tästä tulee pohja- ja pintahuopa samassa, että tää on pohjahuopa, missä näkyy toi ja sitten tuossa näkyy se pintahuopa sitten
samassa. Et tulee aina puolen metrin limityksellä. Alivedetään tuohon vaakaa, jotta saadaan toi tippapelti sinne hyvin. Ja saadaan sitten lähtö sinne tiiviiksi, että se alapää on ihan kondiksessa sieltä. Se on täysin tiivis, sieltä ei ole saumoja. Ja sitten sen jälkeen näin jyrkässä katossa, niin ainut asennussuuntaa ylhäältä alaspäin. Lähdetään näin päin juoksuttaa. Sen jälkeen, kun aloitetaan se varsinainen asennusvaihe, niin me leikattiin tuossa muutama ensimmäinen rulla keskeltä puoliksi, koska siinä toisessa osassa on tää niin sanotusti aluskateosuus ja toisessa puolella on se sitten pintamateriaaliosuus. Tää rauhepinta on ihan kuin liimalla kävelee. Ei nyt liimalla, kun siitä jalakka nousee ylös, mutta pitää. Ja sen jälkeen me otettiin vaan se aluskateosuus ja laitettiin se tähän ensimmäiseksi vedoksi. Hyvät telinen miehet on taas tehnyt ahneuksessaan kaikille ja... Mitä siellä nyt tapahtuu? Tässä on noita huoparullia jemiksessä ja tästä nyt vähän niinku muokataan, että... Täällä on tää nurkas tää kulmalista. Tää kolmio rima siis tarkalleen ottaen. Nyt laitetaan tää tippalista tähän alas. Niin eihän tää mene sinne nurkkaan. Ton verran pitää leikata palanen pois. Ja peltisaksilla, koska tälläkällä toi pinnoite palaa, niin se ei oo hyvä juttu. Ja muutenkin kattotöissä, niin välttäkää ihmiset katolla niitä töitä, josta lähtee kipinää tai tuulta, koska siellä tarvitsee aina tulitöiden jälkeen olla sitten joku kipinävahti. Ja mä pyöritin tästä kulmat, ethän ei kukaan näkemässä, mutta tuo pelti on ne tuntemassa. Jos siinä on teräviä reunoita joku pystyssä ja sitten kun pelti ja tuo bitumi elää vähän eri tavalla, ettei se hinkuta niitä sitten mitään rikki siellä. Tää pääty puristetaan vaan valmiiksi, joka menee tonne lähetään se 5 sentin matkalle. Nyt sitten toi toinen pelti tulee sopivasti tähän päälle. Ja massana mitä täällä käytetään, Ecopal, kumi, bitumi, liima. Eli saman toimittajan liimat, mitä sitten nämä itse bitumitkin on. Voidaan olla varma tuotteiden yhteensopivuudesta. Ja nyt sen jälkeen tähän vedettiin liimamassa tonne pellialle. Nyt se pelti tulee suoraan samaan linjaan mitä kolmiorima. Menikö niin kuin piti? Ei kun menee kuin elokuvissa. Täydellisesti. Kaikki työkoneen valmistajat aina sanoo, että nämä ei ole vasaroita, mutta kyllä ne on. Sitten yksi parhaita puolia tässä on se, että tässä ei tarvitse tehdä tulitöitä. Tää on niin sanotusti kylmä hitsattava huopa. Pellisaumaa vedetään välittömästi liimamassa ennen kuin lähdetään vetämään tätä huopakerrosta päälle, jotta saadaan siihen se 2 huovan ja pellin välinen liitos sitten täydellisesti kohdalle. Tämmöistä 2 ohutta raitaa riittää siihen hyvin. Lisäksi me ollaan vedetty tuohon ruvien päälle tämmöiset pikkunatsat, niin ei niistäkään sitten tule mitään mahdollisuuksia, että menisi vettä läpi. Tämmöisissä jyrkemmiskatoissa on kaikkein helpoin asentaa pystyasennusta, mutta se alakohta tulee se, että me halutaan tähän alapuolen peltiliitos kautta tippalista mahdollisimman tiivis ja tänne alapäähän niin vähän saumoja mitä vaan ikinä pystyy. Asennukseen vielä semmonen vinkki, että kannattaa aloittaa se pisimmästä mahdollisesta reunasta, jotta sitten jos lähtee täältä lyhkäiseltä reunalta tulemaan, niin siinä vaiheessa tuolla pitkässä reunassa saattaa olla sitten erilaisia viistoja, niin omasta mielestäni se on helppo aloittaa pisimmältä kattokulmalta. Miltä vaikuttaa, Mikko, tämmönen huopa? Hyvältä, että en ole aikaisemmin tämmöistä yksikerroskatetta asentanut, jossa löytyy niinku pohja ja pintsatin samassa. Yleensä on asentanut sitten tuplakerrokset huopaan. Tää vaikuttaa kyllä ihan positiivisesti yllätyksestä. Jokainen puota kun on metrin leveä, niin siitä tulee 50 senttiä valmista pintaa. Ja sitten taas 50 senttiä valmistavaa pintaa. Aluskatteen reunasta ammutaan
8 sentin suurin piirtein jaolla. Ohjeessa näkee hyvin se ampumiskuvio, mutta vähän tämmöistä siksakkiä. Meneekö hyvin? Nyt menee niinku täydellisesti. Löydettiin se oikea tyyli tähän hommaan. Tää on vaan turha taistella tätä kato jyrkkyyttä vastaan. NYT nyt! NYT nyt! Nyt! Noniin, NYT nyt! Syy miksi me sanotaan toi NYT nyt on siinä, kun tää on lämmintä huopaa, jos toinen lähtee kääntämään ja toinen ei, niin sit meillä on rullallaan se, tai siellä on taitos, ja ne sit näkyy tässä valmiissa pinnassa. Niin. Ja sitten kun se on tommonen NY, niin toinen jos huomaa jotain, niin voi sanoa ei, tai seis, tai jotain muuta vastaavaa, niin ollaan molemmat samaan aikaan valmiita. Nyt meillä on aika ideaali säätilanne täällä. Kun täällä on kuitenkin yli 25 lämmintä ja... Mitä tapahtuu? Tätä tapahtuu! Mitä te teette? Meillä on katto vesitiivis toiselta puolelta kokonaan, mutta toiselta puolelta ei ole muuta kuin noi levyt. Ja me nyt halutaan varmistaa, että siinä vaiheessa kun sade loppuu, niin meillä on kuivaa asennuspintaa, mihin voidaan iskeä heti huopaa. Tän takia meillä on ollut pressut täällä koko projektin ajan. Jos sade yllättää, niin voidaan sitten suojata kaikki mitä tarvitsee. Ja Instagramissa vielä kyseenalaistettiin, että suojataanko täällä oikeesti yhtään mitään. Täällä sitä vedetään. Se kuiva ketju on kuitenkin terve talo. Avainjuttuja. Eilen illalla me lopetettiin 10 maissa, vaikka täällä oli 21 astetta lämmintä, koska se ei enää ihan niin hyvin kuin aurinko rupesi sen verran laittaa puiden takana, niin se ei ihan samalla tavalla tarrautunut kiinni, mitä oltiin päivällä taas totuttu. Sitten tänään aloitettiin aamu 6, miten täällä oli joku 19 astetta lämpötila, mutta aurinko oli jo niin korkealla tuolla ylhäällä, niin saman tien kun levitti huova siihen, niin ei mennyt montaa minuuttia, niin se jo taipuili siellä nätisti ja sai tehtyä kaikki kolmioiden reunaylitykset ja kaikki tosi näppärästi. Jopa kun tuossa oli päälle 30 astetta ennen kuin ukkonen tuli, niin siinä vaiheessa oli jo semmoista aika villiä asentaa, kun ei tarvinnut paljon hipasta tänne toiselle puolelle, niin saman tien se liima oli sitten hanskoissa ja joka paikassa. Että todellakin aurinkoisella kelillä se oikein käytettynä niin auttaa paljon asennosta, mutta tätä ei millään hitsata kiinni. Tää tulee ihan niin sanotusti kylmä hitsaus, eli vedetään vaan tuommoista niinku liimamassaa sit sinne liimaksi väliin ja sitten täällä on nämä liimapinnat valmiina, niin nämä on aika niinku tarttuvia. Otetaan pahvit pois ja viikataanko kotona vaatteet. Tässä on varmaan se syy, minkä takia mä en saa kotona viikata mitään. Tää tienpuoli mikä ladottiin, niin täällä jonkin verran hidasti kun me laitettiin noita Piristiilin kattoturvatuotteiden kiinnitysjärjestelmää sinne, mutta siitä keskustellaan seuraavassa jaksossa sitten enemmän näistä kattoturvatuotteista ja niiden asentamisesta. Tää meni sitten jo todella vauhdikkaasti, oikein mallisuoritus. Että ainoa mikä jonkin verran hidasti, niin toi piipu ympäristön tekeminen, kun tuohon tuli piippu läpitte just sillä hetkellä kun meillä oli vielä tää toinen puoli auki. Mikä siinä? Siinä on piippu. Se tuli sukkelasti ja saatiin hyvin tuettua. Toi nyt kun vedettiin laudoilla toi tohon levyyn vasten, että toi on tuenta, ettei piippu pääse heilumaan, niin tännehän tulee kulmarimat sitten menemään tuossa ympäri, että saadaan huopa taipumaan paremmin. Ja tässä on sitten nimenomaan, kato tämä paketti. tänne tulee nyt kolmiorimat näin ikään, joka puolelle saadaan huopaset nousemaan tänne näin, ja sitten kun toi seuraava purkki laskeutuu tästä alas, niin tulee hyvä liitos tonne väliin. Laitetaan siihen vähän kekoa nimenomaan tähän piipun juureen, jotta tähän sitten ei jää vesi, vaan ne valuisi sitten tänne sivuille päin. Kun tämähän piippu on vaateris, harja on vaaterissa, niin
tähän pääsis muuten vesi niinku jäämään. Sen takia tästä keskeltä vähän nostetaan nyt huovalla, niin saadaan se valumaan paremmin tonne sivuille. Niin meidän piti laittaa huovat ton piipun ympäri. Onneksi tuossa paperipaketissa, jossa nämä huovat tulee, löytyy asennusohjeet, jolla sitten nämä piippujen läpiviennit helpottaa huomattavasti. Ottakaa ne heti kouraa siinä vaiheessa, kun tulee läpivienti. Saa siitä ne leveydet ja leikkauskulmat ja tolleen, niin auttaa tosi paljon. Nämä on oikeasti aina haastavia nämä kaikki läpivientipaikat, niin kannattaa paneutua ja käyttää suosiolla aikaa. Meillä on nyt tehty leikattiin aluskermistä, eli toi puoli, missä on toi valkoinen nauha. Leikattiin siitä soiroa ja tehtiin siitä nyt tähän ensimmäinen nosto. Ja nyt me tullaan tuolla varsinaisella huovalla tähän päälle. Eli siitä tulee taas sitten pohja ja pinta sit samassa, että tähän tulee vähintään se 2 kerrosta, osittain jopa 3 kerrosta sitten huopaa. Ja noissa tietenkin nurkissa, niin siellä on valmiiksi jo tuplahuovat. Ja mä en oo yhtään huolissani, tää on parhaiten mahdollisesti sijoitettu paikka piipulle. Se on mahdollisimman lähellä harjaa ja jyrkkä kattokulma. Ja Mitä on tapahtunut? siihen ilmestyi takka 3 tunnissa. On ne kuulemma 600 parhaimmillaan päivässä ja tänäänkin meni vielä yhtä keikkaa asentamaan. On ne nopeita kavereita. Nyt. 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 Lämpötila on taas 30 asteen paikkeilla eikä tuule ei yhtään. Mitä te olette tekemässä? Tuulentamassa miehiä. No ei nyt vaisikkaan. Tästä tekemässä harjatuuletusta tuohon terassiin. Terassissa ei ole mitään ilmanvaihtoa siellä. Sitten kun tuohon tulos lasitukset, jos ei täällä oikeasti mistään se ilma pääse pihalle, niin siellä on lasit kaikki huurussa. Tästä näin nätti reikä tonne kattoon, jotta sitten saadaan sinne paneeliin asti kans siisti reikä. Jotta saadaan siellä terassilla sitten ilma niinku vaihtumaan. Ja se näissä on hyvä näissä harjatuuletuksissa, että jos noi ei riitä noi perinteiset painovoimaiset hatut, niihin voi laittaa semmoiset propellipäät, että aina kun ilma vähänkin liikkuu tai tuulee, niin siitä tulee oikein niinku imu sitten tonne putkeen. Varsinkin tässä terassikohdalla se voi olla tosi hyödyllinen, että vaikka joka päivä se ei pyörisi hullun lailla, se välillä tuulettaisi vähän paremmin, koska tuolla esimerkiksi tullaan suihkun jälkeen, saunan jälkeen tohon, niin tulee semmoista kosteutta paljon. No on hyvä tehdä viimeistään siinä vaiheessa, kun sitä huopaa asentaa, jotta ne saa hyvin asennettua, koska nämä kuuluu olla nämä laipat sit siellä alushuopien välissä, jotta se tulee sinne kerrokseen, että sinne saadaan hyvin liimamassa. Ja näissäkin oli semmoiset kaulukset ympäriinsä, jotka sitten liimattiin sekä alta että päältä. Eli tää on terassikohta ja tää on ainut, missä vähän niinku painovoimainen ilmanvaihto, että saadaan ilma vaihtumaan tonne ylöspäin. Tää on kämpän kohdalla sitten koneellinen ilmanvaihto. Tähän kattoon kuitenkin tulee niin vähän reikiä kuin mahdollista. IV-koneet tulee seinäasennuksena, venttiilit ja sitten tässä on yksi harjatuuletus tuolle katolle ja tää on nyt tälle terassille tuuletus. Tuleeko sitä hyvä? Tästä tulee paras. Näin. Sitten tää vedetään vielä ruuveilla kiinni ja sitten siihen laitetaan siinä vaiheessa kun tulee uutta kermekerrosta, niin taas tulee sitten liimat päälle. Siihen laitetaan reilusti läpiventien kohdalla massaa samoin kuin noihin kiinnitysrautoihin. Ja tärkeä kun meillä tehdään tää NYT nyt. Samanaikaisesti tää on nyt niin lämmin keli täällä, että jos tätä taittaa väärää suuntaa tai muuten huonosti, niin se sitten tarraa toi. Jos mä painan ton tohon noin, niin varmasti tarraa kiinni väärästä paikkaa. Siksi vedetään tää tälleen tasaisesti kiinni.
Hyvältä näyttää. Pursuu koko saumasta hiukan. Monta tuupia on mennyt liimamassa? On tää nyt 3. paketti ainakin. Vai 4. paketti mitä on mennyt. Sitä ei säästely. Ei todellakaan tässä, että sitten säästellään vähän väärästä paikkaa. Että jos ohjeissa sanotaan, että johonkin vedetään 1 tai jossa ei tarvitse, niin jos siitä tulee itselle parempi fiilis, niin voi sitten vetää ihan varmuuden vuoksi vielä 1 soiron enemmän. Tää on kuitenkin kaikki kattoremontit sun muut, niin siitä tekee se kerralla kunnolla ja mieluummin laittaa vähän enemmän sitä massaa. Varsinkin kaikki nuo liittymät kohdat. Ja vielä noihin liittymiin se, että kun niissä on käytetty vähän semmoista, että kun vedetty siihen vaakaa liimoja, sitten vedetty yksilleen vähän niinku viistoa liima, jolla varmistetaan se, että jos sinne jollain tavalla pääsisi kosteus, se ohjaisi pihalle sieltä. Semmonen hyvin pieni yksityiskohta, mutta lopputuloksen kannalta parempi. Tässä meillä on toi terassin tuuletus, että siellä pääsee painovoimaisesti ilma vaihtuu tuolla terassilla. Ja sitten toi toinen on katon tuuletus, joka toimii sitten tuolla koko talon alueella harjatuuletuksena. Siellä on ristikoulaus alla, että sieltä pääsee sitten ilma kulkemaan ja nousemaan hyvin ylös. Ja toimii semmonen luonnollinen tuuletus. Ja nyt ruvetaan sitten harjahuopaa laittaa paikalleen. Jos muistatte video alussa, niin aloitettiin sillä pelkällä aluskatepuolella. Ja nyt meillä on tää pintahuopa tässä enää jäljellä. Tää oli se mikä jäi ylitte. Se meillä oli jemmassa ja nyt se vedetään tänne päälle. Eli ei mene se aluskateosuus sit puolikas siitä rullasta, ei mene hukkaan. Sehän taipuu hyvin. Se taipuu hyvin, varsinkin kun se on ollut täällä auringossa nyt vähän aikaa ja toi tossa vähän niinku venyttymässä auki ja sen verran vaan rullattiin, että sai tähän päälle. Ja sitten laitetaan vähän vielä nämä nurkat paremmin täältä. Nyt meillä on tää harja siinä suorassa. Otettu se liima sieltä, tai toi suoja tuolta reunoista pois. Painetaan tää tosta keskeltä paikalleen. Sen jälkeen nostetaan vielä noita reunoja ylöspäin ja laitetaan sinne 1 soiro liimamakkaraa. Meillähän on tää harja vähän tämmönen, että meillä molemmin puolin tuli toi joku 5 senttiä yli, niin meillä tulee tähän luonnostaan vähän tämmönen pikku niinku harjanosto. Niinku huomaa noin ja tällä puolella sama. Se ei tietenkään yhtään haittaa, pikemminkin parempi vaan lopputuloksen kannalta. Kun siinä on vähän semmoista nostoa. täällä pohjoisessa, kun Lapissa päin rakennetaan, niin täällä on kaavoissa aika pitkälti, että pitää olla huopakatot muutenkin. Ja tällä asiakkaalla on kaikissa muissakin taloissa huopakatot, niin se on hiljainen vaihtoehto, suomalainen vaihtoehto. Tämä Ecopal TopSafe Pro sopii erityisesti myös loiville katoille. Tän saa jopa asentaa 1:20 kattoon, joka on jo todella loiva. Tässä on 10 vuoden materiaalitakuu ja huopakatto hyvällä ylläpidolla kestää monia kymmeniä vuosia. Välillä kannattaa kuitenkin käydä tarkistuttamassa, ettei sinne pääse mitään sammalta tai muuta kasvamaan ja kaikki liat poistaa. Lehtipuoli on hyvä siinä yleishuollossa ja sitten mikäli jotain sammalta tulee, niin niitä sitten pitää saada poisteltua jollain kevyillä myrkyillä, jotka sopii sitten huopakatoille. Pito on erittäin hyvä kaikilla mahdollisilla kengillä, mutta myös kuumalla kelillä, jos tässä hirveästi juoksee edestakaisin ja kääntyilee, niin tähän jää jäljet. Eli kaikkein kuumimmilla keleillä en suosittele asentamaan, mutta on mahdollista. Tätä Ecopal TopSafe Pro on saatavana mustana ja antrasiitin värisenä, ja meillä oli tässä antrasiitin väri, kyllä katto on ainakin tiivis. Ja seuraavassa jaksossa ensi viikolla me käydään sitten läpi noita kattoturvatuotteita ja niihin liittyviä asennuksia, jotta tähän kattoon ei tehdä turhia ylimääräisiä reikiä. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Nähdään ensi viikolla. Se on moro!